Welcome my Nervidos. Joo, ja sit sitten Suomeen. Eli Kampin historiaa. Joka on tuolla. Kampin kauppakeskuksen historiaa. Kaikataan jo kovin paljon vielä. Siis Kampi rakennettiin tai avattiin 2006. Maaliskuussa on niin noin about 30 vuotta ollut tää auki, eli apautus, joka on kun mä olin sun Helsingissä. Tai okei, vuoden kauemmin, mutta jotenkin. Ja toi Eetosa, eli alin kerrassa avattiin jo 2005 kesäkuuta. Ja liikettävä oli silloin 111 kappaletta ja kerrospinta-alaa 135. 1000 M2. Ja 7 kerrosta ja kävijöitä oli silloin 41 miljoonaa ja 5 miljoonaa 2016. Ja kauppakeskuksessa oli silloin 2016 150 yritystä. Tästä 26 on kahveita ja ravintoloita. Ja avaamisvuonna 2016 oli 41 miljoonaa, niin silloin oli aina 26 miljoonaa. Ja 2017 kamppia laajennettiin myös sähkötalo, joka on tuolla tuon kamppin kaupunkuksen takana. Ja Eetasolla on ruokaoppoja ja kahvuloita ja ykkösellä ravintolat ja muotiliikkeen. Kakkosessa erikoisliikkeet ja vaateliikkeet. Kolmessa lastenvaatteet ja kodin sisustus ja neljännessä nuorisomuoti ja viidennessä taas ravintolaita ja sitten kuudennessa ylimmässä kerroksessa on ravintola maksimineen ja ne pääsee vain aikuisiksi. Lähemmin tätä kampin kauppakeskusta, jonka ympärillä on. Mä sanon järkevästi. Toi vanha bussiasema. Keskohta, missä näkee hyvin kaikki Kampin kauppakeskuksen liikkeet. Ei ole pitkän matkan päässä. Tai ei kaikki osa. Tuolla. Ja tuolla. Suomataanpas vähän. Liikaa. Täällä on jostain kumman syystä paloautoja. Otetaan. Toisessa, missä on kuitenkin poliisautoissa ambulanssi. Synkään en tiedä.
sisään, mutta yks kohta. Kaikki kuusi kerrosta. Ajattelen, että mennään kuukauden joululomalle YouTubesta. Eli tuun vasta ensi vuoden ekana lauantaina taas tämän jälkeen. Katsotaan, kuinka paljon videoita sen jälkeen, mutta tänne alussa ainakin se kuukauden loma. Kouluun ja kaikkea, niin senkin takia. Kun mä YouTuben jo nyt noin puoli vuotta, niin mä jäin hyvässä paljon taukoa. Niin ja tykätkää ja tilatkaa minulla tuolta alhaalta. Ei sitten alkaa videoaiheita Marko-oppaisiin ja muuhunkin. Marko-oppaita tällä hetkellä ei tehdä. Sinne on aika Helsingin sisällä, kun ei ole paljon mennä mitään hienoihin paikkoihin vielä, vaikka haluaisikin. Joo, en mä osu tykätkään ja tykkää kanavaa. Nähdään.